mihinkään golfinpeluuseen siellä ei ole mahdollisuuksia. Ja sehän mua harmittaa. Olemme Helsinki-Vantaan lentoasemalla tässä valmistautumassa yölentoon kohteena Singapore. Ja katsotaan, jos sinne päästään turvallisesti huomenna keskiviikkona joskus illan suussa. Mä oon todella odottanut, että mä pääsen katsomaan, että minkälaista työtä Sansa tukee tuolla Indonesiassa. Ja nyt tää on se ensimmäinen mahdollisuus tehdä tämän koronapandemian jälkeen tällainen matka. Ja otetaan videokuvaa, lähetetään pieniä viestejä Suomeen täältä ja yritetään pitää matkapäiväkirjaa, tällaista videomatkapäiväkirjaa ja kertoa vähän, että mitä matkalle kuuluu, ketä on tavattu, ketä tavataan, minkälaisia oivalluksia syntyy ja ehkä Ilkka Junior myös ottaa jotain hienoja kuvia ja maisemia sieltä, en tiedä mitä kaikkea löytyy, odotetaan innolla. No, aika tiukka aikaikkuna, eli me ei tulla viettämään aina yhdessä kohteessa kuin pari päivää. Yksi yö nukutaan Singaporessa ja sen jälkeen mennään 8 päiväksi Batamille, joka on Singaporen eteläpuolella oleva 1,5 miljoonan asukkaan saari. Siellä on kristillinen radioasema, käydään siellä tutustumassa. Sen jälkeen lennetään Balille, jossa ollaan peräti 2 päivää. Siellä tutustutaan kristilliseen radioasemaan, Hardline FM:ään, ja tavataan siellä myöskin kuuntelijoita. Sieltä lennetään Jaavan itäosaan, Surabajaan, josta ajetaan sitten Malangiin kaupunkiin, jossa on 2 miljoonaa asukasta, joka on tämmöinen keskisuuri indonesialainen kaupunki. Sieltä tavataan meidän mediayhteistyökumppaneita ja 2 päivän keskustelujen ja studioiden ja kuuntelijoiden kaikkien näiden tapaamisten jälkeen on aika sitten palata takaisin kotiin Suomeen. Tämmönen tyyppi on kameran takana. Mä oon siis Ilkka Kujala. Junioriksi kutsutaan tällä reissulla ja täällä kuvailen. Kohta hypätään lentokoneeseen ja aika hieno reissu kyllä tulossa. Tänään nähdään luksusta ja sitten se elämän realiteetti ja elämän toiset puolet niin tulee sitten näin muina päivinä vastaan. Me mennään hotelliin ja kirjaudutaan sen sisään ja lähdetään metrolla muutaman pysäkin päähän tuonne Singaporen, voisiko sanoa ydinkeskustaan, Marina Bay-alueelle, ja siellä on luvassa sitten tämmöinen valovesishow, joka nykyään, kun taas niin kuin koronan jälkeen 2 illassa näytetään, niin käydään katsomassa sitä, kun tämä on kuitenkin ainoa ilta, mikä me vietetään Singaporessa. Miltä se näytti? Oli hieno. En osaa muuta sanoa. Että huomenna ei enää ilmeisesti tämmöisiä luksusjuttuja nähdä. Joo, mä luulen, että ne vaihtuu toisella näköisiin huomenna ja ylipäätään siitä eteenpäin.